tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamista seuraamantolla morjesta. Ja lähdetään katsomaan mitä Eldinillä olisi meille tarjota. Eldin vuorella, vuoristolla, tällä paikalla. Let's go and see. Näköjään heti lepaa. Koita tulos aukoon päätä. Tulukas sitten, tulukas sitten. Joo, come on, come on. Oi. Nicely done, nicely done. Ooh, ja Monster Glovin tiputut, kiitos. Ja sitten Link juokse! Noin. Ah, ja juoksemisesta muuten puhe olla. Nyt pitää juosta ja kunnolla. Come on. Ai. Älä papa. Joo. Go away. Jos sä nyt sitten droppaat jotakin, niin minä kyllä tuun perään. Ei vielä. No perään äkkiä perään. Go Link, go. Ota. Oi, hyvä. Koska mä noita tarvitsen vieläkin, vaikka mulla on niitä hyvä stäkki, mutta mä tykkään siitä, että mulla on hyvä stäkki kaikkia, mitä mä voin käyttää. Muun muassa noita... Mitä ne oli tässä nimeltä? Goddammit. No pakko se on nyt tarkistaa, kun ei muista. Nää oli... Ornamental Skull, kyllä. Just niitä. Jaha. Tuolla. Se oli jo käytössä, okei. Okay. Mitäs sinä ajattelit siellä tehdä? Get wrecked, son. Ei. Vähän ylemmäs. Tuos. Vieläkin. Oh, come on. Kyllä mulla näitä on. Noin. Oh no. Tuollakin näyttäis olevan jotakin, niin käydään kahta. Joo. Digging a hole. Lisää noita panoksia tuolla. Mitä noja? Lisää panoksia kuitenkin. Rupees, joo. Anna nyt enää. Come on. Be reasonable. Okei, 2 rupia kuitenkin. Ei edes. Mitä me tällä? Mitähän? Sinne. Riittääkö? Riittää helposti. Alright, elikkä siellä olisi jotain. No käydään tutki. Sitähän tämä on. Tutkimusmatka. Linkin tutkimusmatka. Okei. Siinä olisi... Tommonen tuota niin... Ötökkä. Näitä on vaikea saada kiinni. Mutta kokeillaan. Jos sä tulisit tänne alemmas. Tuu alemmas. Tuu. Tänne näin. Come on. Siinä. Oi, sai. Yes! Fuck yeah! You got one volcano ladybug. Nice. Hyvä. Paljon ötököitä pitää kerätä, koska mä en yhtään muista, että mitä mä tarvihin mihinkin potion upgradeen, niin kerätään nyt kaikki mahdolliset ötököt, mitä tulee vastaan. Miksipä ei. Jaha, hei. Joo. Se oli lähellä. Jossain määrin. Tuo johtais tonne, mutta mitä siellä on? Siellä on jotain. Siellä on vissiin savepointti ainakin. Käymään kahto. Sillähän se levii. Täällä ei tänään ole mitään piilossa. Nope. Okei. Okay. Let's go and see. Noni. Come on. Op. Ylös. Koska tämä tulee aukon päälle. Vai tulleeko? No joo. Ja aktivoidaan myöskin tallennuspaikka. Examine. Save. Joo. Noin. Ja mitä täällä on? What do we have here? Päästäänkö me tuonne ylös ehkä? Eikö? Eikö päästä ylös? Eli täällä on vaan savepaikka. Jotain muuta kautta kiertää. Joo. Tämä on... Mihin tämä on? Koska joo, nyt ollaan... se kiertää tänne, se on shortcutti tänne. Alright. No nyt kun me kertaa ollaan täällä alueella, niin voitais käydä pikaiseen tutkia, että saadaanko me sitä... sydämen palaa, come on! Ehkä... Mahdollisesti nyt kun meillä on noi... Mitsit, mitä ovatkaan. Oh, come on, please! Jos siellä oli joku semmonen, mikä me voidaan maasta kaivaa, että tulisi semmonen... Come on. Go.
Semmonen. No, please. Okei, häiritkö koko ajan? Nytte. Careful. Hei, sehän oli jo siinä. Come on. Noin, hieno. Yes, yksi vähemmän. Niin, että jos päästäis ehkä kaivamalla hakkeen itselle joku semmonen ilmanpaine maasta, kaasupurkauma, mikä onka. Sen avulla ehkä saatas sydämenpala, en tiedä yhtään, niin mennään tutki. Please, go away! Sydämiä pelkästään, alright. Just maybe. Missähän se oli se sydämenpala täällä? Where was it? Tuolla. Toivottavasti saadaan sillä. Tarvitaanko me vielä joku muu? Ei, täällä ole kaivupaikkaa. No morjesta, pitkästä aikaa. Historia toistaa itseään. Näin, muuten toista en mä tuota me kiusa. Okei, okay, eli juostapa takaisin sitten. Vai ei täällä pystytty nyt mitään tekemään. Unfortunately. No niin, täällä valtas. Lähdetään jatkaa. Elikkä, juoksu jalakaan. Let's go with this link. Come on. Joo. Sinne ottaa. Oliko tuolla lisää tyyppejä? Ei ainakaan vielä. Okei. Ja go! En tiedä riittääkö. Kyllä se justi riittää. Joo, hyvin riitti. Terve. Tapa ja badun. Tutkia vähän aluetta ensin. Joo, voitais oikeastaan kokeilla. Vähän tutkia tätä aluetta tällä. Scout the area. Mitä täällä on? Sinut sieltä. Oh no no! Mitä sä meinasit tehdä? Motherfucker. Joo, okei. Okei, siellä ei oo muuta. Pudu voi. Lähetään tappele. Studis. Oh, you there. Noin. Kaikkein helppo strategia näitä vasta. Hei, siellä kaveri! Noin! Oi. Sinäkin. Mitä? Ei onnistunut. En tiedä miksi se ei onnistunut. Dai. Ah, nyt se kuuluu. Sinäkö kutsut koko ajan lisää tänne? Onko mahdollista, että tänne tulee lisää poppoita? Juhuu! Ei tänne tuu kukkaa sua auttaa, sinäpä juhuilet. Juhuilet? Mä kerkeän tutkia alueen ennen kuin mä sinut otan päiviltä. Mitä? Ei, tämä ku... Nämä, siis tämä. Älä vähän häiritse. Mä kerään töököt. Hei, come on. It's right there! Mitä? Miksei se toiminut? Why it didn't work? Juhuu! Joo. No. Miksi se ei toiminut, I wonder? Why it's not working? It's not working, no! No nyt se otti. Mitä ihmettä? Elden Roller, yes. Yksi lisää. Ja kyllähän me tuo toinenkin otetaan. Onpa mystinen, että se välillä meinaa alkaa toimimaan. God damn it. Yep. Nice. Yksi noita. Come on, Elden Roller. Sinä et minulta karkaa. Ei, kyllä sinä minulta karkat. Okei. Okay. Yksi kuitenkin saatiin. Sekin on hyvä. Täällä on mitta. Joo. Äläpä nyt, mä tutkin. Ensin voitais tuo vaikka reitti tuolta avata. Come on. Mitä siellä on? Siellä on... latausruut, alright. Oliko muuta pommitettavaa muuta kuin tuo tyyppi tuolta alas? Nope. Alright. Mennäpä kokkeille. Eiku näin. Ota siitä. Get wrecked, son. Timbo! Helekkari, jos sä nyt puotit jotakin. Äkkiä perään. Ei nähnyt. Oliko siellä jotain? Koulink. Ei siellä kuin rupi. No niin, on sekin hyvä. Tää olisi ollut jotain muuta, niin olisi ollut vielä parempi.
Vettä. Why is there water here? Onkohan täällä ötököitä vastas? Siis semmosia hämähäkkejä täällä. Ei onneksi. Yes. Nicely done. Mitä Ötökkä. Oh, hello. Joo. Come over here, come over here. Mahdollisuus vielä saada droppaamaan kertaa. Ei, ei mitään. No ei sitten. Joo. Ah, se on tämä juoksukohta. This is gonna be fun. Come on. No sinne vaan, Link. Sinne vaan. Äläkäpä nyt. Äläkäpä nyt. Sneak attack. Oi. Puotakko? Puotakko mitään? Nope. Okei. Okay. Eli ei tarvii juosta perään. Seuraava kaveri. Ja... Noin lähti. Puotakko sinä mitään? Jostainko perään? Yksi rupi. No antaa olla. One rupee. Ei, tällä. Tällä. Tää... Noin. Motherfucker! Vieläkin korkeammalle. Vielä. Meneeköhän ne tonne asti edes? Ei näköjään. Eli pakko tonne juosta. No juosta! Sinne vaan! Come on, Link! Come on! Oh, ne on vastas. Oh, shit. Oh, fuck you! Fuck you, guys! Tuossa tommonen, tai toiselta kaverilta. Mihin kauas sä meet? Nyt ei välttämättä näe. Pakko se on selvittää. Pakko se on selvittää, jos sieltä tulisi jotakin hyvää. No ei. No eipä tietenkin. Miksi tulisi? Otetaan takaisin myös. Come on. Jaksaa. Shizzle. Oh, no. Hei, motherfuckers, loppuu tuo. Jos tunnaus on väärin, pitää tälle. No, fine. Joo. Onko jotain asia? Jaa, en tiedä. Ne suuttuu mulle ihan todenteolla. Oh no, nyt ne rupes taas sinne viskuun niitä kiviä. Motherfuckers. Joo, ei osu! Ei osu kyllä minäkään. No. Noi. Oi. Kyllä. Kyllä näin, no. Come on. Ylös. Siellä on flu rupi. Tuolla on se temppeli. No niin. Hei. Jaha, sormiin napsuttelee aika. I'm sure they put it around here someplace, but I can't find it. Mitä? Yo, Link, this is the place I did. So, what is the purip again? A key! K-I-A! Key! A key, you say? Tarvitaan avain ensinnäkin, että päästään temppeliin. Okay. Kertoo, että ihan haastava temppeli oletettavasti luvassa, koska sinne ei noin vaan kävellä. Ensin pitää 5 palasta ehtiä avaimeen, että saa edes muodostettua avaimen. Strange blonde girl in the weird clouds got taken away too. What? I bet they got something really valuable stashed in there. Joo? Okei. Okay. 5 palasta. Voi ei, minulla ei mitään muistikuvaa, että missä ne on. Mutta melko varmasti kaivamalla ne löydettiin. Joo, oli. Ainakin suuri osa. Olikohan kaikki? En tiedä. What do you think, ingenious? We sneak inside and take all the treasure we can carry. Get all the treasures. All the treasures. Why are we so worried about the key when we can just dig our way in? No, true that. Hei, voisitteko jeleppiä? Just saying. Mitä just saying? You ain't as dumb as you look. Oh, joo. The boat look the same.
Mystery! Master Link, I require your confirmation of critical information. Obtain it from that magma conversation. Only Pangalari Mama, that hardly grappled figure taken deeper into the region must be. Zelda? 90% se oli Zelda. Noni! Elikkä Zelda on tuolla temppelissä. Somewhere there! Additionally, I calculate there is a 95% probability that key to this door is made of the same material compositing as the machinism that bars it. No niin, but tietenkin. Alright then. Oh, juomatauko tuota niin. Dosing, joo. Tolla tavalla, no niin. Helpottaa kummasti ehtimistä. Noin. Yksi on aika lähellä näköjään. Nimittäin tässä oletettavasti. Oisko? Ei. Come on. No ainakin hyvin taas se massi. Ehkä täällä? Oi! You got the first piece of the key! Noin. Vielä 4 palasta. My goodness. This is gonna be fun. Ja mikä tää on? Joo. Pommi. Pommi oli alhaalla. Joo, okei. Missä se oli? Vai what? Heitä pois! Missä se oli? Tuolla, hö? Väärästä kohtaa kahtu. Se on näin. Mene ylös. Noin. Come on. Yeah. Goddess Cube. No herranen aika. Joo. Semmonen alue vähän se, ettei muista mitä kaikkea täällä on, mutta... Kyllä se siitä. Come on. Minä pidän sitä ylhäällä. Link, please. Ai, seuraava arkku avattavaksi. Sweet! Goddess Cube, missähän ne loput tuli? Hetkinen, nyt on kyllä kahtottava. Ei. Joo, nyt se toimii jälleen oikein. Oh well. Vähän derp välillä tuntunut olevan. Mene! Eläminen. Pääsisikö näin? No näin pääs. Mitä täällä on? Mommoni. Nice. Eli... Tuonne suuntaan seuraava. Joo. Ennen kuin me lähdetään kauemmas tuonne seikkailemaan, niin tutkitaanpa ihan rauhassa tämä ympäristö tästä. Kahtoo mitä täältä löytyy. Mä et pissaan tänne, jää. Oh, mitä? God damn, it was a trap! Oh, Elden Ruler! Bug hype! Mä tykkään. Come on, bugi. Hittaasti. Come on! Ei kiusa, ettei se lähde lentää. Se tuu tännepä, niinkö? Tuu tänne. Don't mind about me. Toimi! Miksi sinä ei toimi? Motherfucking god. Minä otan tuon kiinni. Mystinen, että tää ei välillä tunnu toimiva. Noi! You're mine! Get over here! Hello! Tulkohan kaikki kerralla. Tänne näin. Gather around, people! Sieltä ensimmäinen... Missä se on? Entä missä? No sinä ainakin kuulet. Nyt! Jaa, ne taisi kuolla. Oi! Kaikki kuoli! Oi, 2! Mitä ihmettä? 2 samaan tien! Fuck yeah! Bombs. Do you have bombs? Missä olisi lähin pommi? Okay, this looks troubling. Täällä ei oo missään. Onhan täällä. No niin, sitähän minäkin, että pakko niitä on jossakin olla.
Ja, ja. Helt opp! Nei! Get wrecked, son! Potikko mitään hyvä. Ei mitään, okei. Okay. Jaha, lepakoita. Oh no, Link, I'm sorry. Oh no. Tulkas sitten. Niin sakkeli. Opitte olemaan. Hello. Ei mitään. No joo. Sitten tähän jatkuu vielä vaikka kuinka perhanan kauas näköjään. Kaivetaan mieluummin tuonne suuntaan, jos sieltä tulee vaikka rupees. Like this. Ota vaan. Sitten mikä se vihreä oli tässä? Ei? Okei. Ei nui, mitä? Link, what the fuck are you doing? You idiot! Drop down, nui. Eikä pääse yhtään nopeampaa. No niin, hyvä. Ylös. Mitäs tänne on piilotettu? There's something here, jaa. Yeah. Mitä? Miksi me tulimme tänne? Aa, että pääsee ylemmäs. Alright. Ja sitten... Joo. Hop. No joo. Yksi rupi sinne tänne. Ei se on niin justisään. Mutta mikä tää on? Really? Hei! Ota kiinni! Oh god! Toivottavasti täällä on niitä... ...köynnöksissä kiinni niitä vihreitä kukkasia, koska muuten tässä voi käydä Linkillä kohta heikosti. On hyvä. Ota siitä stamina. Joo. Joten... Okei. Saa jää silta tehtyä ainakin, että se on hyvä. Elikkä... Joo... Mihin tuo silta liittyykään? Mihin paikkaan? Minä en oo ihan varma tästä, että... Mutta kyllähän se selviää sitten, kun tuolta kuljettaa. Okei, vielä. More rupees. Jaha. Älä vaan juoksi. Ota rauhassa. En minä sinulle tee pahaa. Minä vain otan sinut mukaan. Oi, noi. Kyllä. Se on tarkkaa puuhaa tuon kanssa. Ötököitäkö ottaa kiinni? Se on helekkarin tarkkaa puuhaa. Hiljaa keskittyä. Kieli keskellä suuta ja peukalo keskellä kämmentä. Mitä? Joo, vaikka. Mitä nyt? Elää spämmi. Oh, shesho! Eipä mennäkään tonne. Damn! Eipä mennäkään tonne, oli vähän turhan kuumaa Linkille. Hello. Nohoi, se tuli helposti. Blessed Butterfly, oliko meillä tämmösiä? In every province. Kyllä meillä tämmönen taisi olla. Oli. Oli meillä kaksikin niitä. No niin. Ja, no, tulehan nyt sinäkin siitä, kun olet mun vieressä. Kelepaa oikein hyvin. Mutta nyt ehtimään taas lisää niitä avaimen palasia. Where are the keys? Elikkä se sanoo mihin suuntaan. Tuon, joo. Mennäänkö me tämän kautta kenties? Maybe. Oi! Tulkaa mukaan vaan, tulun mukaan, noin. Kerätään vaan. Perhosia on yllättävän helppo näköjään saada kiinni. Joten, mitä me täällä tehdään? What's the point of this? Ei. En tiiä. Pommi laitettu tuo, miksi? Ahaa, tuon takia. Siellä on nimittäin seuraava. No niin, justiis. Tämä muuten voi olla vaikea, kun se pitää ajoittaa oikein. Joo, ei.
Ei todellakaan ensimmäisellä. Sinne vaan. Come on. Oi, toinen kerta. Hyvä. Sinne vaan. Äläkä vaan juokse ohi. Hyvä. Koska on aika varma, että täällä on seuraava avva. Tai avaimen pala. Kyllä. You got the second piece of the key. Kolme vielä. Seuraava on... Hei. Siis näyttääkö se kaikki yhtä aikaa? Nähtävästi joutuu takaa. Vähän pakittamaan oletettavasti. Damn, että on muuten jyrkkä. Tuolla on jotain. Joku tuolla suunnalla. Joo, en vihti ruveta yrittää hypätä, jos tuolla on jo turvallista paikkaa hypätä. Kyllä on, ja siellä on sydämiäkin. Jätä sinne vallinkin! Ai saakeli! Käy kipiää tommonen. Ja mihin suuntaan? Come on! Jaksa! Sinne vaan! Se tuo meidät tähän. Tuolla jossakin. Wait, what? Hot hot lava. Do not go there. Yksi on sitten tuolla vuorosta. Okei, no sinne voitais mennä. Se on vähän helpompi kulukin. Kaikkihan ne pitää kerätä, mutta kun nyt en ole ihan varma, että mihin tuonne toiseen suuntaan pitää kulkea hakemaan se yksi avaimen pala, niin vähän mystisessä paikassa. Tai ei ainakin itsestä tuntuu, että en yhtäkkiä tiedä, missä se tuolla voisi olla. Ja haetaan ne vaikka tuo ensin. Herra estäs, meillä on kohta muuten episodi taas kasassa. Can you believe this? Mitä me on tehty? Oltu täällä samalla alueella derppailemassa. Tai, no joo. Kyllähän tässä edetäänkin. Hiljaa. No meneepä niin Link. Hei Link, please. Siitä mahtuu kyllä. Mutta kun mennään. Niin edetty kuitenkin jossain määrin, mutta... Pientä hakuammuntaahan tämä tuntuu tällä hetkellä olevan, kun ei meinaa muista. Eli sanoiko sä, että tänne suuntaan? Nyt sinne mennään jo, että myöhäistä, jos ei se ole tänne suuntaan. What the heck are you? Tänne olisi varmaan tarvinnut pommi. Okei, eli tänne tarvitaan pommi. Joten takaisin ylös. No joo, eihän tuossa mitään, että... Oh! That looks familiar. Noin. Ja sinne vaan. Eiku heitä! Heitä häkkiä! Nope. Kiertellä nähtävästi heittää, koska se... Mene oikeaan kohtaan, mene. Riittääkö? Riittää, yes. Nice. X marks the spot! It worked! No vielä perismäkiä piti mennä. Noniin, otetaan sieltä kolmas palan. Noin! Ja loput palaset itse asiassa meidän pitää ehtiä seuraavassa jaksossa. God damn it. Ei kerännyt kaikkia tähän, ei mitenkään. Ja sinne temppelinkään ei nuin vaan niinku kävellä. Pitää ensin saada tämmönen avain sinne ensinnäkin, että pääsee edes tuonne sisälle ratkaisemaan pusleja ynnä muuta. Joo, tallenneta. Ja ruvetaan lopettelemaan täältä erää. Kyllä näin on. Ja ensi kerralla, kun palataan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamisen pariin, niin me ruvetaan ehtimään viimeiset kaksi palasta tähän avaimeen. Ja sitten lähdetään kahtoa, että minkälainen temppeli meillä on luvassa. Hirmuisesti ei todellakaan itse muista, että mitä siellä on luvassa, mutta mielenkiintoista tulee olemaan. Ei malta oottaa, mutta se on vähän pakko ootella. Joo, eikä siinä. Ensi kerralla sitten homma jatkuu tästä. Tältä erää rumukitte kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out. Ja linkillä on ihan helekkarin kuuma, niin kuin huomaa.